Ruuskanen tässä taas, moi. Jätä pois tuosta alusta se. Aha. Joo. Ruuskanen tässä, moi. Sunerin asialle olen ja ajattelin vähän avata tätä meidän toimialaa ja toimintaa. Toi on hyvä. Suner on voimakkaassa kasvussa oleva aurinkosähköjärjestelmien toimittaja, konsultti ja kehittäjä sekä asiantuntijayritys. Me toimitamme korkealuokkaisia aurinkosähköjärjestelmiä sekä kotitalouksiin että raskaaseen teollisuuteen. Kehittämiemme aurinkosähköjärjestelmien turvallisuus, luotettavuus ja muunneltavuus ovat luoneet pohjaa menestyksellemme ja pitkäjänteisen suunnittelutyön ja kehittelyn tuloksena olemme luoneet vaihtoehtoisia energiateknologioita ja kivuneet sen kehityksen huipulla. Kyllä, me vähän alemmas. Tiputat niin kuin sinne alas. Okei. Joo, tässä on hyvä semmoinen niin rentotatsi. Aurinkosähköjärjestelmien toimivuus vaativissa olosuhteissa, se on meidän erikoisosaamistamme ja erikoisalamme. Aurinkoenergia mahdollistaa sähkötuotannon ja sen saannin myös kehitysmaissa. Olemme olleet rakentamassa aurinkosähköjärjestelmiä niin intialaisiin kuin afrikkalaisiinkin terveysasemiin ja sähköistäneet syrjäseutujen kun mä en pääse enää alemmas, eikö sitä saa ylemmäksi? No kun tää on jotenkin jumittunut. Poikki!